ihmiset, mä oon Adelmiina Helmi ja täällä mä näytän teille mun petseä. Mennään videoon. Videon petsi teille täällä vaihdossa. Tässä on ensimmäinen pingviinipetsi, millä on LPS-merkki. Ja reikä. Sen silmät on tämmöset söpöt siniset. Niissä on tämmönen liila pallo tuolla ylhäällä ja sitten valkoinen pieni pallo. Ouch, niin sepä. Teillä on ihan toi pikkuhäntä tuolla. Sitten on 2 tämmöstä mataa tai toukkaa. Nyt täällä on feikkejä. Tällaisia, näillä ei ole mitään muuta kuin tää sininen ja sitten nämä. Tää on ihan paras. Tällainen söötit. Sitten on mun muokkaava petsi, ihan sama kuinka arvokas, niin halusin muokata tän. Tää näyttää vähän jännältä, mutta tää on tosi kiva värinen. Se näyttää siihen kameraan tosi jännältä, vaikka tää on tosi hieno. Ja tää on tosi ihan tuntunen ihoa vasta, niinku, koska tässä on tämmönen, mä näytän mitä kahtaa, odottakaa. Tällaisia. Ensin on tätä. Ja sitten päälle tätä. Niin ihan sama kuin arvokas tää petsi oli, mä halusin muokata tän. Vaikka ei tää nyt. Tää on ihan kivan näköinen, mutta piti tulla huppu. Koska tää kilpi oli niinku ekana mun idea, että ois se itse huppari. Ja tää ois joku niinku olento. Että ois se itse huppari ja sitten tästä tulisi se huppu. Mutta mä en nyt oikein tiedä, miten tää onnistuu, mutta tää on ihan sopä. Sitten on tällainen petsi, mikä on mun mielestä kauheasti tosi söpö, vaikka tää on feikki. Mulla on tosi paljon feikkejä petsejä. Tosi paljon. Yli puolet mun petseistä. Niin joo, tällainen söpöpetsi. Sitten on tällainen persialainen kissa, millä lukee LPS tuossa. Ja sitten sillä on reikä tuolla. Ja sitten sen silmät on vihreät. Ja mun mielestä se on se. Seuraava petsi on tällainen sammakkopetsi. Ops. Tää on tämmönen vihreä. Ja ihan uskomattoman söpöpetsi. Sillä on tämmösiä laikkuja tossa. Tai mitä nyt on pilkkuja. Mä en tiedä. Niin se on tämmösiä pilkkuja tossa nenässä. Ja sit siinä on ihan tämmöset varpaat. Tykkään näistä varpaista. Miksi näin? Niin tällä lukee LPS. En mä muista silloin kun nää tuli, tai mä sain nää LPS:t, mikä on myös tämä LPS, mitä mä en nyt vielä esittele. Niin oliks näitä LPS Star-petsejä? Niillä on tollanen LPS Star-petsejä. Niillä oli tällaiset tähdet. Tai jotkut Rock-Star-jutut. Jotkut semmoset ne oli. Raavapetsi. Tää ei oo se petsi, minkä mä äsken näitin, että on se Stara. Petsi, niillä on samanlainen merkki kuin tuolla sammakolla, vaan tää on ihan toinen petsi. Mutta ihan samanmallinen. Eli mulla on 2 norsupetsiä. Täällä on korvassa 3 tähteä. Täällä ei ole reikää, eikä LPS-merkkiä. Ja täällä on tämmönen liila huivi täällä, tai mikä tää nyt on. Ja sit siellä on päässä tällainen kukka. On söpä. Sitten on Tanskan dokki, jolla lukee LPS tossa jalassa, mutta sitä en nyt oikein näe. Pistän ehkä vähän valoa vasten, niin jos näkisin, ei näe kyllä. Kuitenkin tollanen. Tanskis tää vaan on. Mun mielestä ihana. Täällä on reikä. Täällä on LPS-merkki tossa.
Kyllä siitä vähän jotain erottaa, mutta ei kyllä kauheasti. Kyllä se oikeasti näkee, sitten tulisi vaan katsoa tänne puolelle, mutta ei nyt näy kamerasta. No niin, toi sininen viiva, minkä nyt näette, niin se oli LPS-merkki. Sitten on 3 pientä petsiä, eli on tämmönen hevonen. Sitten on tämmönen panda. Oho, se kaatuu. Ja sitten on tämmönen pingviini. Ne on mun 3 semmoista pikkupetsiä, mitkä mulla on. Tai no, tämmösiä ihan oikeesti uusia pienipetsejä. Tämmösiä. Niin, niitä on 3. Mut vaan niitä on 3. Kyllä mulla on vielä 4, oisko 5-6 jotain pikkupetsiä. Ja siinä alussakin oli pikkupetsi, eli mä en nyt oikein jaksa laskea, mutta mä lasken sitten myöhemmin. Sitten on tällainen petshoppi. Toi pingviinipetsi häiritsee tuolla. Niin, on tällainen petshoppi. Sillä lukee LPS tässä. Sitten sillä on reikä. Ja no, tää on tosi söpö, koska tää on, olisiko 3 mun petseistä, joita on aika monta petsiä. Mä voin näyttää kaikki kokonaisuudessa. Noin monta. Niin sitten tää on varmaan 3. En muista kun on, mutta on. Tää on yksi mun ekoista petseistä. Tämä petsi. Sitten on tämmönen hamsterippikkupetsi, mitä mä oon näyttänyt noiden uusien pikkupetsien mukana. Mun mielestä tää on vähän vanhempi petsi, tai tää onkin. Sitten tässä on punainen magneetti, missä on jotain likaa. Jotain tyylihiakkaa. Tää on söpö mun mielestä. Mut mua ärsyttää se, kun tää pää on aina tuolla laatikossa tälleen. Sit se on vähän hassun näköinen. Se on vähän ärsyttävää. Mut muuten tää on tosi söpö. Silloin kuulun. Tää kunnolla, mutta kuitenkin. Tässä on tällainen petsi. Ja oikeesti, tää on muuten tosi kiva petsi. Vaikka tää on feikki, mutta mua ärsyttää se. Ei se, että tämän pää irtoo tälleen, vaan se, että tuolla, katsokaa, tässä on tämmönen reikä, mutta tässä on tämmönen pitkä kauluriosa, joka tekee sen, että tää petsi on koko ajan tälleen maassa. Eikä pysy se toki pystyssä. Siksi mä joudun ite nostaa tän tälleen, että se olisi hyvin. Mutta täällä on maaliroiske tossa. Tai se oli silloin, kun mä sain tän petsin, niin se oli silloin jo siinä. En tiedä mikä valmistusvirhe tässäkin nyt on. Mutta joku. Sitten on tällainen pupupetshoppi, jolla ei ole reikää, siis piti sanoa. Mutta tää on kyllä tosi mun mielestä tosi söpö, koska mä en tiedä mitä tästä tekee söpön, vaikka tää on feikki. Mutta mun mielestä tää on vaan söpö, mutta tässä on mitään esiteltävää. Tää vaan voi näyttää tälleen. Mua häiritsee tää toinen silmä. Tää on outo. Tykkään tästä toisesta enemmän. Sitten on tällainen feikkipetsi. Mä sanon, että mulla on paljon feikkejä. Niin tällainen. Siinä on pinkkiä tuossa vatsan kohtaa. Sillä on vihreät silmät. Ja se on muuten ihan harmaa. Eli siinä on pinkki yksityiskohta ja vihreät silmät. Ja sitten mun yksi kissapetseistä, mitä on, odottakaa mä lasken. Viisi tän lisäksi. Eli 6 kissapetsiä mulla on. Ja tää on yksi niistä. Eli täällä on punainen magneetti. Ja sitten on naama. Tää on joskus kirpputorilta, mä en hirveästi käytä tää missään videoissa tai missään. Mutta tää on kyllä tosi söpö. Mä en tiedä miksi mä en käytä sitä. Ja sitten feikkipetsiä, mutta ihana. Oikeastaan kakkumonsteri nimeltään. Jep. Tää kakkumonsteri. Sitten on tämmönen perhospetsi. Meillä on sininen magneetti. Eikä ole LPS.
Sitten on tämmönen hyljepetsi, millä lukee LPS ja on reikä. Tää on söpö. Söpöistä tykkään. Sitten on tällainen mursu, millä lukee LPS. Tuolla sitten on reikä. Tididi. Sitten on tällainen petsoppi, millä ei lue LPS eikä ole reikää. Antiainen. Sitten on kissapetsi, millä ei ole häntää, mutta ei se haittaa, koska siellä lukee tuossa LPS. Mutta ei se haittaa, koska mun mielestä se on silti söpö. Sitten on koirapetsoppi, mistä mä tykkään kanssa tosi paljon, koska se on mun mielestä tosi söpö ja sillä on ihan nämä keltaiset yksityiskohdat. Jep. Sitten on tällainen taas muokattu petsi, ihan sama mikä arvo. Mä haluan sen muokata tolle. Mutta tää meni pilalle ihan täysin. Sininen magneetti. Tuolla. Sitten ei ole LPS. Sitten on rapu, millä on vihreät silmät. Ja kukkia tuolla. Mikä ton nimi on? Kuoressa. Sitten on punainen magneetti. Yeah! Sitten on kissapetsi, joka ei näy edes kunnolla, mutta tämmönen söpö. Sillä on sininen magneetti. Tää on söpö! Sitten on tällainen petsi. Tää on kans sisilis, kun sillä on reikä, eikä ole LPS. Sydänkorento. Sillä on reikä. Ja sillä on siivet, mutta sillä ei ole LPS. Sitten on feikki. Aasipetsi. Ei lue LPS, ei ole reikää. Tämmönen vaan. Mintun vihreä. Sitten on tällainen petsi, jota mä näytin siis silleen, että sillä on se LPS-taramerkki. Tai mikä olikaan. Sitten se on sininen kaulus ja tommonen päässä. Ja sitten täällä on korvat vähän meikattu tuolta. Tai ei meikattu, mutta siis laitettu tälle vaan. Sitten tämmönen koirapetsi. Punainen magneetti. Sitten on tällainen petsi, millä on liivat silmät ja punainen magneetti. Näkyykö se? Nyt näkyy. Tällainen valkoisia pikkusia juttuja. Pupupetsi, joka on feikki. Sillä on tämmöset pinkit korvissa ja sitten on tällainen. Sitten on tämmönen feikkipetsi, mikä on mun mielestä ärsyttävä. Ja sitten on tää merkki, LPS-merkki. Sitten sillä on reikä tossa ja reikä tuolla. Se on vähän rumempi reikä, mitä noin muilla. Tää on sininen. Sitten on taas mintun vihreä. Mä oon nimennyt tän tofuksi, koska mun mielestä näyttää vähän tofulta. Ja sitten on tällainen häntä. Eikä tälläkään ole LPS tai ole reikää, koska tämä on feikki. Feikin näköiset! Sitten on tällainen, joka ei edes ole petsi, vaan joku eläin. En mä tiedä, miksi mä käytän sitä petsinä, mutta tällainen. Sillä ei ole LPS, sillä ei ole reikää, eikä mitään, se on tämmönen elukka. Sitten on tällainen, mä en tiedä onko tämäkään petsi, mutta mun mielestä on. Eli sillä on tämmönen sataponnari päässä. Sitten se on vaan tällainen ihanaa. Sillä ei ole reikää. Se on vaan niin sepä. Sitten on tämmönen pieni kissa, jolla lukee LPS tossa. Ja sillä on reikä tuolla. Ja tää on tosi sepä. Koska sillä on tää pinkki rusetti. Ja viimeisenä mun maskotti. Eli sillä lukee LPS tuolla. Ja sillä on reikä. Ja tämän olette nähneet kaikissa videoiden alussa. Jep. Joo. Tämä video oli tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Me nähdään ensi videossa. Pistäkää peukkua ja tilatkaa. Tää oli ehkä vähän tylsä, mutta nyt mä näytän nämä petsit vielä uudestaan. Niin kuin silleen, että mä näytän niitä kuitenkaan silleen, mitä mä äsken näytin. Mä näytän tällä eriksessä.
Tässä ei näy kaikki nyt hyvin, mutta ei se ole. Ja sitten tässä on vielä kaikki kokonaisuudessa. Kiitos kun te jaksoitte katsoa tämän pitkän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Moikka!